Verkkopankkitunnusten käyttöön ottaminen on mullistanut palveluliiketoiminnan mahdollistamalla sähköisen asioinnin. Nyt on uuden merkittävän kehitysaskeleen aika. Mobiilivarmenne on puhelimen SIM-korttiin liitettävä palvelu, joka toimii sähköisenä henkilöllisyystodistuksena. Varmenteella voidaan tunnistautua erilaisiin palveluihin verkossa, mobiilipalveluissa tai jopa puhelun aikana. Kun käyttäjä kirjautuu tunnistautumista edellyttävään palveluun, hän antaa tunnistautumisen yhteydessä käyttäjätunnuksensa tai oman kännykkänumeronsa. Tämän jälkeen palvelusta lähetetään matkapuhelimeen tunnistautumispyyntö, jossa käyttäjää pyydetään näppäilemään puhelimeen hänen itsensä luoma tunnusluku. Mobiilivarmennuksen aktivoiduttua kännykkä lähettää tiedon tunnistamisesta verkkosivuille tai palveluntarjoajan järjestelmään ja haluttu palvelu aukeaa turvallisesti ja helppokäyttöisesti. Mobiilivarmenne on helppo ja nopeakäyttöinen keino allekirjoittaa ja tehdä sitoumuksia luotettavasti matkapuhelinta käyttäen. Sen avulla yritys voi tunnistaa asiakkaansa vahvasti ja sähköistää asiakaspalveluprosessit loppuun saakka. IFin verkkopalvelut täyttää tänä vuonna 10 vuotta. Ja noin 5 vuotta sitten otettiin käyttöön verkkopankkitunnistautuminen meidän IF-kansiopalveluun. Ja tämä muutos sai palvelun käytössä aivan mahtavan kasvupyrähdyksen. Ja nyt me uskotaan, että mobiilivarmenne toistaa tämän pyrähdyksen. Käyttäjäkokemukset on erittäin positiivisia. Matkapuhelinnan kulkee meillä kaikilla mukana joka päivä, joka paikassa. Mobiilivarmenteen käytössä ei tarvitse muistaa kuin oma puhelinnumero sekä yksi tunnusluku. Palveluhan on vanha tuttu, ainoa mikä muuttuu on tapa kirjautua. Ja nyt oikeastaan mobiilivarmenteessa on mahdollisuus tuulettaa ajatuksia kokonaan uudella tavalla. Miettikää, minkälaisia ratkaisuja voidaan rakentaa erilaisiin mobiilipalveluihin, mobiilin myyntisovellukseen, luoda täysin uudenlaisia tuotteita, luoda aivan uutta kysyntää. Ja niitä mahdollisuuksia, mitä se luo meille, ei niitä ole nähty edes vielä. Mobiilivarmenteen käyttö tunnistautumiseen on vasta jäävuoren huippu. Jo tällä hetkellä yli 50% meidän vahinkoilmoituksista vastaanotetaan netin kautta. Eli asiakkaat tekee ne itse netissä. Ja näistä 50% 80% tehdään vahvasti tunnistautuneena. Ja kun tiedetään, että nykyinen verkkopankkitunnistautuminen se on varsin näppärää ja onnistuu, mutta me halutaan jotain vielä helpompaa, vielä hauskempaa. Ja meidän mielestä mobiilivarmenne on sellainen ratkaisu. Mobiilivarmenne toimii kaikkien suomalaisten matkapuhelimilla ja sen hankkiminen on yhtä helppoa kuin uuden liittymän avaaminen. Nyt kuluttajat voivat mobiilivarmenteen avulla hoitaa kaikki asiansa sähköisesti, ajasta ja paikasta riippumatta. Uuden tunnistamispalvelun käyttökohteita ovat esimerkiksi verkkopankit ja kaupat, vakuutuspalvelut, rahapelit sekä monet julkiset palvelut muun muassa verotuksen, eläke- ja sosiaalipalvelujen ja terveydenhoidon alalla. Tulevaisuudessa mobiilivarmennetta voidaan käyttää myös henkilöiden keskinäisessä asioinnissa. Mobiilivarmenne tehostaa yritysten palveluliiketoimintaa ja tarjoaa merkittävää kaupallista kasvupotentiaalia. Sähköisen palveluliiketoiminnan kehittämiselle on vain mielikuvitus rajana.